tuota internationaali ketjut tuossa ja pitäis tuota ruveta niitä nyt varmaan suunnittelemaan paikalla. Perkele, nyt tippuu. Niin se kohehan on tuossa. Tuohon ne pitäis laittaa nyt nämä kettingit. Joo. Tämän koneen lavetti tuota niin. Ja en oo vielä kyllä. Oon minä päällä käyttänyt ja testannut sillä, mutta en oo hinannut vielä mitään, että onko se mitään. Tässä kahtaa niin. Viiäpä nuo ketjut tuonne tasaiselle kentälle, että siellä niitä on hyvä ruveta retmolla. Joo. Mistä sä pitää nyt? Tää vähän parsin näitä. Parsi. Ostan niitä sakkelia tuonne ja korjalla nyt. Tuossa on semmonen ihmeellinen möykky tuo. Tuo joutas pois ja sitten pomppii vaan tuolla tiellä ajassa. No joo. Joo. Kyllä se on nyt aika tullut. Lähtökö se tämä keksintö tältä tulille? Sehän näin. Joo. No niin. Siitä se pitäisi lähteä nyt. Ajetaanpa vehettä eteenpäin, niin katsotaan mitä tapahtuu. Onko se vähän oikein? Vähän tiukemmalla olla tuolta. No. Siihen katne. Hyvinhän ne sinne loppupelissä. Mennään toinen ketju on vähän sen. No. Katoot. No joo. Siihen ne ruveja asettumaan. Tämä oli vähän pitemmällä, mutta kyllä se siihen kiristellään ja vetää vaikka vähän liinalla tuosta. Hyvää sitä tulla. Tuohon noin. Semmonen juttu, että perkele. Kyllä. Kyllähän se on semmonen juttu, että kyllä tässä tarvitaan tuota
tuota linkkoa kohta. Tuo piti kiristää. Noin.